Heippa löölöä vaan muun TVn katsojat. Sanoin muuten heippa löölöä sen takia, että me ollaan mahdollisesti ehkä pohdittu Tube-uutisten jatkoa, mutta mä en vielä lupaa mitään, mutta tää on vähän tämmönen kiusottelu teille, että ehkä kuullaan heippa löölöitä jatkossa, mutta miten ja milloin, niin se on ihan täysin avoinna oleva kysymys. Mutta voitte kertoa, että haluatteko te nähdä Tube-uutisia, että muuttakaa mun mieli vaikka jo tässä vaiheessa, vaikka omannekin sen suhteen, että mitä sitten haluatte nähdä. Ai niin, hei Soikku, sä voisit syödä sitä Surströmmingia. Ihan joku päivä vaan tässä mielellään tämän vuosisadan aikana. Olisi ihan kiva. Hei muuten, sen lisäksi semmonen, mikä tulee jatkumaan, niin on toi Jallu Show. Ja mä uskallan sen jo luvata, koska meillä on kuvauspäivä sovittu, mutta mikään ei tietenkään ole koskaan varmaa, kun muun TV on kyseessä. Ehkä Mikko kärsii jonkunnäköisen maksakirroosin tässä vaiheessa, kun on juonut liikaa sitä Jallun Extra. Jaloviinaa. Jallun Extran jaloviinaa. No kyllä, se on hyvää jaloviinaa. Eipäs mulla ollut enempää tiedotettavia asioita. Sen verran voin ehkä kertoa, että nyt perjantaina tullaan näkemään lisää Ravattista, mutta en kerro enempää missä merkeissä. Ai niin, mun piti kommentteja lukea. Herranjestas, mä en enää millään tavalla pysy enää kärryillä. Mä laitan jo kännykkää pois, vaikka mun pitäisi sieltä niitä kommentteja lukea. Perkele. Juholla on taas ollut vaikea päivä tänään selkeästi, kun ei aivot toimi. Niin patron, sinä laitoit kommentin. Olisi taas aika laittaa keräys pystyyn Juhon kaljunnuttamiseksi, olipa vaikea sana. Saisin uuden vuosikerran hiuksia talteen. Ne, jotka ei tosiaan tiennyt, niin Nipatran oli yksi niistä henkilöistä, jotka lahjoitti meille rahaa siitä, että mut laitettiin parturiin. Ja mun hiuksethan on taas tässä kunnossa. Viimeksi sain semmosen ananastukan. Jos nyt tän haluatte erityisesti mun hiuksia taas leikellä, niin antakaa sen verran budjetti, että saadaan kunnon parturi, joka tekee mulle jotain siistiä. En kyllä tiedä mitä, vaikka rastat, ihan vaan teidän mieliksen. Teemu Vakkilainen, jaha, mun kännykkä sekoilee. Noin, nyt päästiin takas. Teemu Vakkilainen, että olet todella tyylikäs. Kyllä, ja mä oon tälläkin kertaa, mulla on tämmönen takki. Ja sit mulla on verkkarit. Ja sit mulla on lenkkarit. Ja sit mulla on tämmöset hyvin ehjät nahkahanskat, joita tykkään käyttää pyöräillessäni. Ja sillä nyt ei mitään väliä, miltä hanskat näyttää, kun hänen lämmittää. Ja ne on lämmittänyt. Laho Juitilainen laittoi kommentin, voisiko tuon Juhon Pärstän tilalle editoida jotain kaunista? No, minähän pyysin tältä kyseiseltä henkilöltä kuvaa omasta pärstästään, jossa olisi kenties kauniimpi kuin minun. Ja todella, todella suureksi yllätyksekseni kyseinen henkilö ei uskaltanut laittaa omaa naamakuvaansa. Mutta se yllätti, että sieltä oikeasti tuli joku kuva meidän sähköpostiin, mutta se oli erittäin blurrinen kuva, mistä ei saanut mitään selvää, että oliko se edes minkälainen oma kuva. Se näytti joltain koulukuvalta mahdollisesti jotenkin semmoinen, mutta se oli niin blurrinen, että siitä ei saanut mitään selvää. Et voit sä, Laho, nyt ihan oikeasti ottaa itseäsi niskasta kiinni ja laittaa sen oman naamakuvan. Ja uskon mua, mä pystyn kyllä selvittämään, löytyykö se Googlasta se kuva, eli laita nyt ihan oikeasti se oma pärstä kuva, niin nähdään kuinka kaunis ihminen olet. Jalmari Siili laittoi, että snapback pornotöyhtö vei fiiliksen koko tästä viikosta. Olen hyvin pahoillani, sen takia nyt laitoin tämän lippiksen ihan suoraan, et näe sitä. Thunderbeast 249 kysyy, että koska laitat botoksia ylähuuleen? En tiedä. Ehkä siihenkin voisi jonkunnäköistä budjettia teiltä keräällä, eli lahjoitatte rahaa ja Juho laittaa botoksia ylähuuleen. Voisiko olla jännä, jos olisi pelkäs ylähuulessa? Niinku, mä en saa pysymään. Mä saan alahuulen pysymään. No tommonen se olisi alahuulessa sit varmaan, tän näköinen olisi. Finkke kysyy, että milloin Jitkis takas tälle vuodelle? Ja ne, jotka ei tiedä kuka Jitkis, niin teidän pitäisi tietää, kyseessä on Juho Itkonen. Ja se on se parempi Juho muun TVn puolella, tyyppi, joka on tehnyt yöruokaa. Mä en tiedä. Mä toivoisin, että tämän vuoden puolella, mutta ehkä se menee ensi vuoden puolella. Mut kyllä nyt jossain vaiheessa ainakin pitäisi näkyä ruudulla. Rukoilkaa. Laittakaa kommentteihin jotain rukouksia. Niin ehkä se tapahtuu sitten.
Ja siinä oli kaikki kommentit. Loppu vielä mainitsin sen, mitä unohdin kirjoittaa tähän, että myös keskusteluohjelmaa tulee lisää aiheesta tubemyrsky. Aiheesta. Mä en tiedä, mitä mua ei voi se vikana. Mä en osaa puhua. Mutta tubemyrsky tulee torstaina toivottavasti. Se on ainakin kuvattu ja toivottavasti editoitu. Niin katsokaa se sitten torstaina. Mä nyt varmaan lähden tästä. Otan nämä hanskat täältä maasta. Ja saatte vielä kertaalleen ihailla, kuinka kauniit ne on. Lahjoittakaa Juhalle uudet nahkahanskat.